Let me out! Morjes kaikki, tässä Ville. Historiasta tunnetaan useita toinen toistaan kekseliämpiä vankilapakoja. Kaikki vangitut rikolliset eivät suinkaan tyydy kohtaloonsa, vaan yrittävät keinolla millä hyvänsä päästä takaisin vapauteen. Senpä takia vankiloiden turvatoimissa täytyy olla jatkuvasti askeleen edellä ja vanginvartijoiden täytyy olla hereillä. Tällaiset vankilapaut on totta kai hyvin tuomittavia ja tälläkin videolla me huomataan monta kertaa, että jos rikos ei kannata, niin vielä harvemmin vankilapako kannattaa. Tällä videolla me tutustutaan historiasta 10 oikeaan tapaukseen, joissa vangit on onnistunut uskomattomilla ja erikoisilla tavoilla pakenemaan vankiloista. Näitä tapauksia olisi totta kai paljon enemmänkin kuin vain 10, joten tämä video on vain pintaraapaisu hyvin mielenkiintoiseen aiheeseen. Mä ajattelin, että mä voisin jossain välissä tehdä tänne mun kanavalle myös videon, jossa mä syvennyn vähän syvällisemmin johonkin yhteen mielenkiintoiseen vankilapakoon. Jos tämmönen video kiinnostaisi sua, niin heidät tonne kommenttikenttään ehdotus, että mihin vankilapakoon mä keskittyisin sillä videolla. Muista myös samalla tilata tää mun YouTube-kanava, jos sä et oo sitä vielä tehnyt, niin huomaat heti ensimmäisten joukossa sitten, kun mä julkaisen sen videon. Muutenkin mun kanavan tilaajana sä pääset oppimaan uusia asioita maailmasta joka viikko. Mutta eiköhän me katsota läpi jännittävä lista, jossa tulee 10 uskomatonta vankilapakoa. Vuosien 1971 ja 2000 välillä Pohjois-Irlannissa toimi vankila nimeltään Her Majesty's Prison Maze, jota pidettiin aikanaan yhtenä vaikeimmista vankiloista paeta koko Euroopassa. Kyseisen vankilan vangit olivat Pohjois-Irlannin konfliktin aikana vangittuja puolisotilaallisia joukkoja, joten turvatoimien piti olla sen mukaiset. Jokaisen selliosaston ympärillä oli 4,5 metriä korkea aita sekä 5,5 metriä korkea betonimuuri. Selliosastolta pääsi ulos vaan paksujen sähköisesti avattavien teräsporttien kautta. Kuitenkin syyskuun 23. päivä vuonna 1983 kyseisessä vankilassa tapahtui Britannian suurin vankilapako. Silloin jopa 38 puolisotilaallisen IRA-järjestön vangittua jäsentä pakeni vankilasta. Jotenkin kummasti vangit oli saanut juonittua yhdessä niin, että heille oli salakuljetettu joitakin aseita ja puukkoja tuonne vankilaan sisälle. Iltapäivällä 2:30 aikaan he ottivat sitten näiden salakuljetettujen aseiden avulla H-Block selliosaston haltuunsa. Sitten kun osastolle ajoi tavalliseen tapaan ruokakuljetusta tekevä kuorma-auto, vangit otti tämän ajoneuvon haltuunsa ja ajoivat vankilasta pihalle. Yksi vanginvartijoista yritti estää vankeja pääsemästä sieltä pois ajamalla oman autonsa tien eteen, mutta se epäonnistui. Ammuskelevan ja aggressiivisen vankilapaon aikana yksi vartija kuoli ja useita haavoittui. Nämä vangit lähti kuitenkin tuolta vankilasta niin suurella rymäkällä ja näkyvästi, että heistä 19 saatiin hyvin pian tämän paon jälkeen kiinni. Loput 19 pääsi kuitenkin pakoon. Historiassa on tapahtunut useita vankilapakoja, joissa vanki on päässyt vankilasta pois helikopterin avulla. Jostain syystä Ranskassa on tapahtunut näitä kaikista eniten, nimittäin 11 kappaletta. Näistä Ranskan helikopteripaoista jopa 3 on saman miehen eli Pascal Payetin suorittamia. Pascal Payet syntyi vuonna 1963 Ranskan Montpellierissä ja vuonna 1997 hän osallistui panssaroidun arvokuljetusauton ryöstöön, jossa yksi vartijoista kuoli. Mies laitettiin istumaan vankilatuomiota Luinesin kylässä sijaitsevaan vankilaan. Payetilla oli kuitenkin yhteistyökumppaneita vankilan ulkopuolella. Vuonna 2001 nämä yhteistyökumppanit kävi varastamassa helikopterin ja kävi hakemassa miehen vankilasta pois. Kun Payet huomasi, miten huonosti vankilan ilmatiloja vartioitiin ja miten helppoa tällainen pako oli toteuttaa, hän toteutti vuonna 2003 uuden helikopteripaon. Tällä kertaa hän itse kävi hakemassa vankilasta pois 3 vankia, jotka oli hänen rikoskumppaneitaan ja jotka oli aiemmin pidätetty hänen kanssaan. Siviilissä varomaton Payet saatiin kuitenkin hyvin pian uudelleen kiinni ja vuonna 2003 hänestä oli tullut Ranskan tarkimmin vartioitu vanki. Häntä ei koskaan pidetty samassa vankilassa kauempaa kuin 1,5 vuotta ja hän oli usein eristyssellissä ympärivuorokautisessa tarkkailussa. Siitäkin huolimatta heinäkuussa 2007 4 hänen rikostoveriaan käytti hyväkseen
Ranskan kansallispäivän juhlinnan ilmapiiriä ja kävi maskit päällä varastamassa helikopterin Cannesin lentokentältä. He onnistuivat kuin onnistuivatkin hakemaan Payetin pois eristysvankilasta Grassen kaupungista. Tämän kolmannen helikopteripaon jälkeen mies ei kuitenkaan kovinkaan kauaa saanut olla vapaalla, vaan hänestä annettiin heti Euroopan laajuinen etsintäkuulutus ja jo syyskuussa hänet otettiin kiinni Espanjassa. Miehen alkuperäinen vankilatuomio oli 30 vuotta, mutta jokainen näistä helikopteripaoista toi hänelle vuosia lisää tuomiota. Viimeisen vankilapaon jälkeen miehen sijainti on pidetty koko ajan salaisuutena. Jack Sheppard oli 1700-luvun alkupuolella Lontoossa vaikuttanut mies, joka nousi aikanaan julkiksen maineeseen useiden onnistuneiden vankilapakojensa ansiosta. Parikymppisenä nuorena miehenä Jack oli kouluttautumassa puusepäksi, kunnes hän tutustui eräässä tavernassa rikollisiin ja alkoi kiinnostua rikollisesta elämäntavasta. Jack oli pienikokoinen mies, vaan 1,63 metriä ja rakenteeltaan kevyt, mutta kokoonsa nähden hän oli kuulemma hämäävän vahva, mikä auttoi häntä olevaan viekas rikoshommissa. Jackin ensimmäinen iso rikos tapahtui vuonna 1723, kun hän varasteli kauppoja veljensä kanssa Lontoon Clare Market -kaupunginosassa. Miehestä annettiin etsintäkuulutus ja seuraavan vuoden 1724 aikana hänet vangittiin. Jackista teki kuitenkin erityisen kuuluisan se, että tämän saman vuoden aikana hänet vangittiin 5 kertaa, koska 4 kertaa saman vuoden aikana hän onnistui aina pakenemaan vankilasta. Ensimmäisen kerran häntä pidettiin väliaikaisessa yöputkassa ylimmässä kerroksessa, mutta hänpä teki reijän putkan puulattiaan ja laski itsensä alas liinavaatteista tekemällään köydellä. Toisen kerran hän onnistui sellikaverinsa kanssa irrottamaan 1 kalterin ikkunasta ja laskeutumaan samalla menetelmällä alas. Tässä vaiheessa jonkun olisi pitänyt jo tajuta, että tälle miehelle ei kannata antaa lakanoita. Kolmannen kerran hän pakeni Newgate Prison -nimisestä vankilasta juuri ennen kuolemantuomion täytäntöönpanoa. Hän oli niin pieni kokonen, että hän mahtui vankilan ikkunasta kaltereiden välistä. Mies kiipesi sellistä alas ja pukeutui naisten vaatteisiin, ettei häntä tunnistettaisi. Viidennen pidätyksen jälkeen tajuttiin jo, että Jackia pitää vankilassa ympärivuorokautisessa valvonnassa. Lopulta marraskuussa 1724 mies hirtettiin kuoliaaksi. Toiset käyttää vankilapakoon työkaluja, toiset vähän psykologisempia kikkoja. New Yorkin osavaltion pohjoisosissa sijaitsee Clinton Correctional Facility -vankila, josta kesällä 2015 pakenivat Richard Matt ja David Sweat -nimiset miehet. Molemmat istu vankilassa pitkää tuomiota murhasta, kun vankilan joka aamuisessa sellitarkastuksessa heidän sänkynsä löydettiin tyhjänä. Kävi ilmi, että heillä oli ollut apuri vankilan sisällä. 51-vuotias nainen Joyce Mitchell työskenteli vankilassa räätälinä. Sekä Richard että David olivat lähentyneet kukin tahoillaan Joycen kanssa ja Joycella oli kehittynyt romanttinen ihastuminen ja rakastuminen molempiin miehiin. Ihastunut nainen oli salaa toimittanut vangeille työkaluja, joiden avulla he olivat murtaneet aukon selliensä seinään. Aukosta he olivat sitten päässeet vankilan putkijärjestelmään, josta oli suora pääsy kaupungin viemäreihin. Vankilan räätäli sai tästä avunannosta vankilatuomion. Kuulusteluissa hän on myöhemmin kertonut, että hän eli tuolloin jonkinlaisessa fantasiassa. Heidän suunnitelma oli kuulemma ollut, että Joyce olisi ollut miehiä vastassa kaupungin viemärin suulla, sitten he olisivat käyneet yhdessä tappamassa Joycen aviomiehen ja sitten he olisivat yhdessä paenneet jonnekin esimerkiksi Meksikoon. He olisivat sitten eläneet yhdessä elämänsä onnellisena loppuun asti, mutta viime hetkellä Joyce oli katunut tätä suunnitelmaa eikä hän ollutkaan miehiä vastassa. Miehet eivät myöskään ehtineet kovin kauaa olla pakomatkalla. Aseellisessa kohtaamisessa poliisien kanssa Matt kuoli ja David saatiin uudelleen vangittua.
Vuonna 1963 julkaistiin toimintaelokuvatähti Steve McQueenin tähdittämä klassikkoelokuva The Great Escape, eli Suuri pakoretki. Tämä elokuva perustuu toisen maailmansodan aikana tapahtuneeseen ihan oikeaan suureen pakoon sotilasvankileiriltä. Saksalla oli silloin nykyisen Puolan puolella Stalag Luft 3-niminen vankileiri, jossa he pitivät liittoutuneita sotavankeja ja jota pidettiin täysin paon kestävänä. Keväällä 1943 liittoutuneiden vankien parissa heräs kuitenkin suunnitelmat suurta pakoretkeä varten. Liittoutuneet toteutti itse asiassa 2 pakoretkeä tuolta vankilalta ja niistä jälkimmäinen vuonna 1944 toteutettu tunnetaan suurena pakoretkenä. Tämä suuri pakoretki toteutettiin kaivamalla salaa maan alle 3 massiivista tunnelia, joille annettiin lempinimet Tom, Dick ja Harry. Yli 600 vankia osallistui tähän kaivuuhankkeeseen. Tunnelin kaivuprojekti onnistuttiin jotenkin pitämään salassa ja tunneleihin sai viitata keskusteluissa ainoastaan näillä salanimillä Tom, Dick ja Harry. Nämä tunnelit kaivettiin yli 9 metrin syvyyteen maan alle ja niihin asennettiin ilmanvaihto sekä valot, jotka kytkettiin vankileirin sähköjärjestelmään. Harry oli lopulta se tunneli, joka valmistui ja 24. maaliskuuta yöllä vuonna 1944 200 liittoutunutta vankia yritti paeta tunnelin kautta. Valitettavasti Harry ei kuitenkaan johtanut syvälle metsään, kuten suunnitelmana oli. Sen ulostulokohta jäi juuri metsän rajalle ja varsin lähelle vartiotornia. Niinpä siinä vaiheessa, kun vanki numero 77 tuli tunnelista ulos, vanginvartija huomasi hänet. Suunnitelma meni pieleen. Paenneista 76 vangista jopa 50 saatiin kiinni ja ammuttiin, ja lopulta saksalaiset täytti tämän tunnelin hiekalla ja jätevedellä ja sulki sen päät betonilla. Liittoutuneet ei kuitenkaan lannistunut, vaan he alkoivat kaivamaan uutta George-tunnelia, mutta tätä tunnelia ei kuitenkaan sodan loppuessa koskaan otettu käyttöön. Joogalla on ihmiselle monia etuja ja terveysvaikutuksia, mutta harvemmalle tulee mieleen, että joogaa voisi käyttää myös vankilapaossa. Choi Gap Bok oli 53-vuotias mies, joka oli harrastanut joogaa jo 23 vuotta. Hän oli kuulemma todellinen joogamestari, kun hänet pidätettiin syksyllä 2012 ryöstöstä epäiltynä. Miestä pidettiin poliisilaitoksen pidätyssellissä Daegun kaupungissa Etelä-Koreassa. Tämä sellin ovi oli täysin kiinteä, eli siinä ei ollut kaltereita, mutta sellin alaosassa oli hyvin pieni luukku, josta vangille pystyi antamaan päivittäiset ruoka-annokset. Tämän aukon korkeus oli vaan 15 senttimetriä ja leveys vaan 45 senttimetriä. No, sitten kun Choi Gap Bok oli viettänyt vaan 5 vuorokautta tuolla sellissä, hän päätti, että hänelle riitti. Hän voiteli itsensä rasvalla, rauhoitti hintelän kehonsa joogalla ja hengitysharjoituksilla ja alkoi työntää itseään ruoka-aukosta läpi. Hän onnistui kuin onnistuikin tunkemaan itsensä pienestä aukosta ulos vaan 34 sekunnissa. Sellinsä sänkyyn hän muotoili tyynyistä peiton alle ihmisen näköisen kummun, joten vartijat luuli, että hän oli siellä vielä nukkumassa. Tästä tempustaan Choi sai lempinimen Korean Houdini. Kukapa arvaisi, että hedelmien avulla voi paeta vankilasta. Vuonna 1986 Michel Vajourilla oli pariisilaisessa vankilassa jäljellä vielä 28 vuotta tuomiota. Hänellä oli kuitenkin kova tahto päästä vapauteen ja tässä vaiheessa miehellä olikin ollut takanaan jo 4 epäonnistunutta pakoyritystä. Lopulta hän keksi suunnitelman, jossa hän onnistui vaimonsa kanssa toteuttamaan vankilapaon. Vapaudessa oleva vaimo oli käynyt helikopterin lentotunneilla noin 5 vuotta ennen pakoa ja väärentänyt sen jälkeen itselleen lentolupakirjan. Väärennetyllä lentolupakirjalla hän oli saanut vuokrattua itselleen helikopterin, jota hän osasi tässä vaiheessa lentää ihan riittävän hyvin. Vaimon oli siis määrä lentää helikopterilla vankilan katolle, mutta miten Michel pääsee putkasta tuonne vankilan katolle? Se onkin tämän suunnitelman erikoisin puoli. Michel otti vankilan ruokien joukosta nektariineja, siis niitä hedelmiä, ja hän maalasi niitä näyttämään ihan käsikranaateilta. Michel käytti sitten näitä feikki-käsikranaatteja uhkailuvälineenä ja sai
sai vanginvartijat päästämään miehen katolle asti. Nektariineilla vankilan räjäyttämistä uhannut mies pääsi kuin pääsikin helikopteriin ja joitakin minuutteja paon jälkeen pariskunta laskeutui Pariisin eteläosissa olevalle jalkapallokentälle. Nektariinipako oli onnistunut, mutta vapautta ei kauaa kestänyt. Vielä samana vuonna mies jatkoi rikollista uraansa ja lopulta hän ajautui poliisien kanssa tulitaisteluun, jossa hän sai osuman. Hän säilyi kuitenkin hengissä, mutta joutui osittain halvaantuneena vankilaan. Pahamaineinen meksikolaisen huumekartellin johtaja El Chapo istuu nykyään vankilatuomiotaan Yhdysvaltojen korkeimman Supermax-turvaluokituksen vankilassa ADX Florencessa. Sieltä kukaan ei ole koskaan onnistunut pakenemaan, mutta El Chapolla on takanaan vuonna 2015 tapahtunut vankilapako, joka nousi suuresti julkisuuteen. Hänet oli vangittu edeltävänä vuonna ja hän istui vankilatuomiotaan korkean turvaluokituksen vankilassa Meksikossa. Heinäkuun 11. päivänä vuonna 2015 illalla kello 20.52 vartijat näkivät miehen kameroista menemässä sellinsä suihkuun. Suihku oli tuolla sellissä ainoa alue, johon ei ollut kamerayhteyttä. Kun vartijat ei sitten nähnyt miestä tulevan suihkusta pois 25 minuuttiin, he päätti mennä tutkimaan, mistä on oikein kyse. Kun vartijat pääsi selliin, El Chapoa ei näkynyt missään. Sen sijaan he löysivät miehen sellin suihkun lattialta pienen reijän, joka johti tunneliin. Aukon takaa paljastui huolella rakennettu tunneli, joka johti rakennustyömaalle 1,5 kilometrin päähän vankilasta. Tämä tunneli oli kaivettu 10 metriä maan alle ja El Chapo oli laskenut sinne alas käyttäen tikapuita. Tunneli oli viimeisen päälle työstetty, siellä oli valot, ilmanvaihto ja korkeatakoiset tukirakenteet. Sen lisäksi tunnelista löytyi moottoripyörä, jolla El Chapo oli autettu pakoon. Tämän tunnelin taustalla oli huumekartellin johtajan omat joukot, joilla oli jo rutkasti kokemusta tunnelien rakentamisessa, sillä El Chapon Sinaloa huumekartelli oli rakentanut Meksikon ja Yhdysvaltojen rajamaastoon hyvin monimutkaisen tunnelijärjestelmän, jota käytettiin huumeiden salakuljetukseen. Luultavasti kuitenkin myös tämän vankilatunnelin rakentamisessa ja vankilapaossa tai ainakin sen sormien läpi katsomisessa oli ollut apuna korruptoituneita sisäpiiri- ja viranomaistahoja. Amerikkalainen Frank Abagnale on varmasti historian kuuluisin huijari, joka suoritti 1960- ja 70-luvuilla valtavan määrän huijauksia esiintyen muun muassa lääkärinä, asianajajana ja lentokapteenina sekä huijaten miljoonia väärennetyillä shekeillä. Miehen oudosta rikollisesta urasta kertoo dramatisoitu elokuva Catch Me If You Can, eli Ota kiinni, jos saat. Frank Abagnalen huijausten joukossa on myös yksi aika uskomaton väitetty vankilapako. Mies on kertonut vuonna 1971 olleensa vangittuna Atlantassa United States Penitentiary miesvankilassa. Siellä kuulema yksi hänen vankilan ulkopuolella olleista ystävistään oli teettänyt ja toimittanut hänelle kaksi väärennettyä korttia. Toinen niistä oli väärennetty vankilatarkastajan henkilökortti ja toinen niistä oli väärennetty FBI:n käyntikortti. Sitten hän oli saanut puheen lahjoillaan ja näillä väärennetyillä korteilla vanginvartijat vakuutettua siitä, että hän on oikeasti peitetehtävissä oleva vankilatarkastaja ja hänet pitää päästä ulos, jotta hän pääsee raportoimaan löydöistään FBI:lle. Lehtihaastattelussa Frank Abagnale on boustailut, että niinpä hän käveli muina miehinä ulos korkean turvaluokituksen vankilasta suoraan vartioiden ja konekiväärien ohi. Tästä uskomattomasta vankilapaosta täytyy kuitenkin sanoa, että on kiistelty, että tapahtuiko se oikeasti vai ei. Nykyään nimittäin ajatellaan, että monet näistä Frank Abagnalen kertomista kertomuksista on ollut vähintäänkin liioteltuja. Historian kuuluisin vankilapako on kesäkuussa vuonna 1962 tapahtunut pako Alcatrazin vankilasta. Alcatrazin vankila on San Franciscossa keskellä saarta sijaitseva korkean turvaluokituksen vankila, josta pakenemista pidettiin kauan aikaa täysin mahdottomana. Huipputurvatoimien lisäksi vankilaa ympäröi kylmä merivesi voimakkaine virtauksineen. Kesällä 1962 onnistuneessa vankilapaossa oli mukana veljekset John ja Clarence Angling,
Frank Morris sekä Allen West. Kaikki nämä neljä vankia tunsivat toisensa jo aiemmilta vankilareissuilta. Edeltävänä vuonna he olivatkin alkaneet yhdessä suunnitella pirullista pakosuunnitelmaansa. Kesäkuun 12. päivä vuonna 1962 aamulla vangin vartija teki tavallista kierrostaan, kun hän huomasi, että John Angling ei ollut vielä herännyt, vaan nukkui sängyssään. Vartijat koittivat herätellä miestä ja töytäisivät häntä, kun yhtäkkiä hänen päänsä vieri lattialle. Pian vartijoille kuitenkin selkeni, että kyseessä ei ollut pää, vaan keinotekoisesti valmistettu feikkipää. Mies oli paennut ja selliosastolta myös kolme muuta miestä oli kateissa. Nämä miehet olivat jo pidemmän aikaa kaiverrelleet lusikoilla selliensä lavuaarien alla olevia ilmanvaihtokanavia niin, että kolme heistä oli mahtunut ryömimään niiden kautta huoltokuiluun. Miehet oli sitten kulkenut tätä kautta ullakolle, jonne he oli perustanut salaisen työpajan, jossa he valmisti sadetakeista lautan, jolla he pääsivät kulkemaan saarelta pois. 12. kesäkuuta aamulla miehet olivat onnistuneet toteuttamaan suunnitelmansa viimeisen vaiheen ja seilaamaan saarelta salaa pois. Miehistä neljäs eli Allen West oli tärkeässä roolissa tämän paon suunnittelussa ja toteutuksessa, mutta hän ei itse tuona yönä onnistunut pakenemaan, vaan kolme heistä pääsi pois. Näitä miehiä ei ole vieläkään löydetty ja etsintäkuulutuksetkin on vielä voimassa. FBI kuitenkin uskoo tutkimustensa pohjalta, että nämä miehet on uponnut pakoreissulla eivätkä ole päässyt maihin. Heistä on kuitenkin tehty myös väitettyjä havaintoja eri puolilla. Alright, tässä tuli 10 uskomatonta vankilapakoa. Nyt olisi tosi mielenkiintoista kuulla tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä video sussa herätti. Ja ehdota tosiaan siellä, että mikä olisi yksi semmoinen kiinnostava vankilapako, josta mä voisin tehdä kokonaisen videon. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkua pystyy. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.